vakavaa homma kalassa. Terve vaan kaikille. Lähdettiin tänne Markon kanssa käymään vähän testaamassa kumeja, mitä tuossa Marko on saanut tuolla tallin pimeissä huoneessa aikaiseksi. Täällä alkaa olla nämä virtapaikat aika sulia. Tässäkin on heikko virta, mutta aika hyvin on kyllä sulanut näillä leveyspiireillä tämä ärsyttävä jää pois. Siinä oli muuten kala perässä. Kala perässä? Siinä kävi niin sanottu kylkiheijasta. Saas nähdä miten meidän käytänä. Mä ostin ison kennon munia eilen Prismasta. Voidaan pistää pataa täyteen. Ei kun vaan. Joo, ei ne aina tarvi olla nää vehkeet kalliita ja hienoja luottamia. Kyllä tää on yksi hienoimpia juttuja keväällä, kun pääsee tänne luonnon lähelle ja pääsee niitä ensimmäisiä heittoja tekemään tänne vesille. Niin tää on kyllä oikeasti hieno. Suosittelen. Katsellaan kuvia. Kävikö se joku? No se kävi pikkasen täräyttämässä siihen. Aika varovainen oli tommonen pieni imeskely tuolta. Että katsotaan, jos se suostuisi ottamaan uudestaan kiinni. Saataisiin yksi kala edes näytelle tänään. Kehtaisi mennä kotiin. Kyllä näyttää aika hiljaiselta tämä keli täällä. Että hieno on kyllä ilma. Että toistakymmentä astetta lämmintä ja aurinko paistaa vaan. Eipä taida tuota kalasyönti olla kummusta.
ehkä mahdollista pari tärppiä. Mulla ehkä varmaan ahven kävi nypertämässä pyrstöä tuosta pienestä jikistä. Ja Markokin sanoi, että sillä joku pikkunen liekkö orava ollut. Tiedähän. Mutta on se kumma kyllä. Joka kerta saa näitä roinaa viiä tuolta pois, että tässäkin niin en tiedä mikä tässä on, mutta helvetimonen vyyhti siimaa ja leikaria ja jotain. Olisiko tuossa vanha vaapurunko tai mitään? Hirveän paljon täällä rannoilla niin kun löytyy tätä siimaa ja tämmöstä, mitä ei täällä kyllä tarvis olla. Että muistakaa, jos näette siellä rannoilla tämmösiä, niin kerätään pois ne ja viedään sinne roskikseen, minnekä nämä kuuluukin nämä jätteet. On kaikkien paljon kivempi olla täällä ja nauttia luonnosta, kun ei tarvitse toista jätöksiä kerätä. Mitäs Marko sanot tästä päivästä? Noniin. Tulipahan nähty. Tulipahan nähty. Tuli vähän herättyä tähänkin. Onhan tää mahtavaa. Ensimmäisiä heittoja, mitä pääsee kaudella tekemään. Vaikka se kalasyökkä, mutta hienointa hommaa. On tää. Joo, kausi on avattu pienellä heittotuokiolla. Ei me pitkään keretty tässä olla, mutta ihan mukavaa tää kyllä on. 2-3 viikkoa, niin sitten päästään veneellä. Joo, Sitä kyllä tää niinku alkaa tää meidän vesistö olla tässä kunnossa, että rampeilla on vielä vähän jäätä, mutta kyllä ne 2-3 viikkoa menee, niin sitten ne on. Sitten päästään laskemaan venettä. Siihen mennessä voisi saada veneen kasaankin, ehkä. No näinköhän Nyt saa. Kyllä sitä taas jäätilanteen takia inspiraatio hakuisessa. Kyllä sitä varmaan vielä kesällä hakataan niitä viimeisiä ruuveja. Se voi hyvinkin olla. Ei mitään. Theft City Anglers kuittaa. Näkymisiin. Näkymisiin.